Kyllä minä niin mieleni pahoitin, kun nuoriso ei mitään ymmärrä. Lähettävät heti terapiaan, kun nilkka vähän sinertää. Kyllä ei semmoitteesta muuta seuraa kuin ongelmia. Sukupolvia. Iljällekin tuliaisia. Oi, oi, oi. Kansakuntien. Jeltsinistä en tykännyt. Oli juovuksissa, kun tanssi siinä panssarivaunun päällä. Ja vuorte-eskortin välillä. Kun menette kauppaan, niin miljäkö ajaa? Mä menen mieluummin lyhyet matkat polkupyörällä tai kickbikella. Millä? Sekä varoittaa, jos hame on ratissa. Mulla on maanantaina oma ura pelissä. Miten sä tuet mua? Lähetä tänne tän yli-ikäisen vaihto-oppilaita. Kiitos, kiitos paljon. Sä oot käynyt koulun aikuisella 17 vuotta, etkä tiedä mitään. Joo. Ai, mulla on 3 lasta. Äiti ole, mutta en miniä. Kaikkea muuta, mutta en miniä. Missä on aika pahana? Silleen Margaret Thatcher pahana. Kyllä on nykyihmisellä aina kiire. Miksi äiti lähti? Kuule, ne klapit ei tuu istuskelemalla siinä. Pitäis pysähtyä, että katse tarkentuisi. Näki sen, mikä elämässä on oikeasti tärkeää. Ja poika maksaa likan lipun, kun mennään eläviin kuviin. Muista tämä, Lättähattu.